haluaisin vielä oppia paremmin. Mä oon nuori, mä oon nälkäinen ja mä haluan tulla niin hyväksi johtajaksi kuin musta vaan voi tulla. Mun työpäivä alkaa aika monella eri tavalla, että mulla ei ole sellaista rutiinia, mitä monella muulla on, koska mä uskon siihen, että silloin kun tehdään töitä paljon, niin silloin tehdään töitä paljon ja mennään sen mukaan. Mä pyrin ryhmittelemään tietyille päiville enemmän palavereita ja tietyille päiville sitten enemmän niin kuin ajattelutyötä. Mulla on koko ajan lista siitä, mitä mun pitää tehdä duuniasioita ja työasioita, mitä on tekemättä. Ihan jokainen pienikin asia. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen listan, niin mulla on siinä listassa niin kun tähdellä merkitty ne, jotka on kaikkein tärkeimmät asiat. Ja mä katson sitä listaa ja mietin, että mitkä mä niistä pystyn tekemään. Ja mä laitan ne siihen, niin kun, että tänään päivällä on nämä neljä asiaa, jotka mä haluan tehdä. No mä arvioin mun oman päivän yleensä, että ei pelkästään työpäivä, ja että kyllähän mä niin kun kirjoitan päiväkirjaan niin kun niitä asioita, mikä, ja siis sehän on maailman terapeuttisin tapa, ja se on puhdistava tapa, koska sen jälkeen sä pystyt nukkumaan paljon paremmin. Se sisältää tietenkin niin kun muutkin asiat kuin pelkästään työasiat. Mulla on yksi sääntö, joka on hyvä, että mä satsaan päivässä tietyn osan pelkästään sähköpostille. Oli sitten puoli tuntia tai tunti, oli sitten vain 15 minuuttia. Mutta siitä ei tule mitään, jos sä koko päivän ajan katselet vähän sähköpostia ja vastailet, koska se, mitä ihmiset ehkä niin kuin havaitsee, että mä vastailen vähän sähköposteihin, mutta se on aivan äärimmäisen energiakuluttava prosessi, koska se samaan aikaan joudut sisäistämään jotain, kirjoittaa jotain. Eli se on sekä niin kuin luovaa että sellaista, että sä joudut panemaan siihen paljon energiaa. Se on todellinen energiasyöppö. Kirjoitan niin kuin kerran viikossa listan, että ihan kaikki asiat, mitkä mulla on. Totta kai mä käytän vanhaa to-do-listaa pohjana. Ja kaikki mitä, ihan siis jokainen pienikin asia, jonka mä haluan tehdä, koska muuten se saattaa unohtua. Ja sitten kun se on siinä, niin se ei vaivaa päässä niin paljon. Mä totta kai seuraan hirveästi, mä oon parilla kolmella eri toimialalla, niin mä luen paljon ja mä seuraan, mitä tapahtuu ja pyrin aktiivisesti keskustelemaan ja havainnoimaan, koska mä jotenkin yritän välillä ja itse asiassa aika useinkin niin ulkoistaa itseni siitä omasta tekemistä, katsoa, että mitä täällä nyt oikeasti tapahtuu. Ja musta se oleellinen kysymys kaikessa on se, että ei suorita vaan mietti, että miksi mä tätä teen, mihin tää johtaa. Mä teen aivan liikaa töitä iltaisin ja viikonloppuisin, että mä jotenkin niin kun haluan saada asiat tehtyä, ja se on totta kai väärin, että sä teet iltaisin vielä niin kun viimeisenä, kun sä tuut himaan, niin sä jatkat töitten tekoja ja viikonloppuisin mulle. Okei, mä oon ollut edellisessä elämässä niin kuin töissä, jossa ei ole tavallaan niin kuin erottelua viikon ja viikonloppun välillä. Et en mä koskaan kokenut, niin kuin, että mikä on työ ja vapaa-aika. Mä oon omalla tavallaan aina tehnyt asiat, joista mä tykkään. Niin mua ei silleen niin kuin koe työnteko siltä, vaan se ei ahdista mua siinä mielessä. Ja että mä teen aika pitkälti asioita, joista mä tykkään, ja mä teen aika pitkälti asioita ihmisten kanssa, jonka kanssa mä haluan tehdä yhteistyötä. Mutta mä osaan myös sen sitten, että mä pidän vaikka keskellä viikkoa ihan kokonaan vapaa-päivää, että mä tarvin sen. Niin kyllä mä sen ymmärrän, että voi vaan tietyn määrän tehdä työtä ja sitten tarvii palautumisen siitä. Et ihan samalla kuin huippu-urheilusuorituksesta myös työstä täytyy palautua. Etukäteen hyvin valmisteltu, koska musta mä en usko sellaisiin hirveisiin onnenkantumisiin. Musta kaikki, jos sä oot valmistellut hyvin, niin silloin niistä tulee jo lähtökohtaisesti se sauma siihen, että se voi olla täydellinen parempi. Mutta mä voisin hyvin kuvitella, että tekee haasteellisia asioita hyvien ihmisten kanssa, pääsee niissä omissa tavoissa ja tavoitteissaan siinä pitkän ajan unelmissa eteenpäin, ja se tuottaa jotain selkeää tulosta sulle, sun yritykselle ja sun henkilöstölle ja asiakkaille, niin se tuottaa aika hyvää mieltä, kun sä saat tällaisia asioita eteenpäin, ja teille kaikille jää siitä, ei pelkästään siitä tuloksesta, mutta siitä tavasta tehdä töitä jää hyvä mieli, että ihmiset tietää, mitä ne on tehnyt, miksi ne on tehnyt, ja ne saa sen tärkeyden tunteen siitä työstä. Mun mielestä niin kuin, tärkeä tehdä joku asia loppuun, ja
siirtyä seuraavaan asiaan, ettei jättää niitä asioita roikkumaan, koska se on aika raskasta. Ja toinen asia on tärkeä, että missä mä oon hyvä itse, on se, että mä pystyn päivän aikana tekemään montaa eri asiaa. Ja siinä vaiheessa, kun mä lopetan yhden asian, vaikka se on tärkeä, niin mä ymmärrän, että se on nyt siinä tämän päivän osalta. Ja se ei jää mua niin kuin mietityttämään sen loppupäivän osaksi, vaan mä pystyn siirtyä seuraavaan juttuun ja antaa siihen täyden panoksen. Ja ehkä sitten tietysti se, mikä niin kuin tulee niin kuin kokemuksen kautta, niin on se, että miten saa sen oman päivänsä rytmitettyä. Ennen kaikkea oppii karsimaan turhia, ehkä kieltäytyy tietyistä asioista, delegoi tietyt asiat ja ymmärtää, että näiden merkitys sille, mitä halutaan saada, on niin pieni, ei niitä kannata tehdä.